Mulla on aika tommonen nörtähtävä kampaus tässä. Jos tekis tälleen. Voi olla, että tulee kyllä pelkkä audio tästä. Voi olla. Mut ei se mitään. Ihan hyvä. Ja hyvä tää on. Terve kaikille. Me ollaan... Hei. Me ollaan tyyppejä. Tässä on äänessä on Miika ja... Ilkka. Ja Joonas. Me tehtiin nää pakahommat joskus aikanaan ja nyt on tämmöinen niin kuin kommenttiraita hetki. Me katsotaan kaikki pakat läpi tässä taustalla ja heitellään vähän niin kuin kommenttia niihin liittyen, niiden tekemisvaiheisiin ja sen semmoiseen. Näin me joo, varmaan kyllä. Tehdään. Joo, täytyy sanoa, että siitähän on aika lailla joku 17 vuotta varmaan, kun se niin, tällä hetkellä, niin vuotta. Se oli 2003. Me oltiin siis Ilkan kanssa Intissä, kun tämä Paka 1 tehtiin. Ja tässä kun nyt pistetään tuosta pyörimään, niin tämä kyseinen klippi, niin tämähän me tosiaan duunattiin tuolla viestirykmentin, mikä VMTK on jonkinlaisessa... Joo. Tilassa. Kyllä, tiloissa. Kerhotilanne. Eikö se ole se, missä oli joku biljardipöydät? Ja se oli, olisiko se ollut peräti se samainen huone? Siellä tokas kerroks, sä olit Vemppa TK:n puheenjohtaja. Joo. Mä olin toimistohuuhaa, sä nakitit mut siihen hommaan. Mä olin Veksissä silloin. Jep. se oli aika monen temppu, mutta se joo. Se oli oma tarinansa se. Niin, mutta se oli, pääty sitten ihan, joo. En mä ois kyllä halunnut olla silloin TST0 huuhaa, mutta niin siinä kävi. No. Tämä Paka 1:hän siis, se oli sun idea. Joo, koska mulla oli tylsää varmaan. Se tylsyys on aika hyvä motivaattori Intissä kyllä melkein. Loppuvaiheessa siellä VMTK-puheenjohtajan hommat ihan kauheasti ei ollut tekemistä päivittäin. Jep. Se siis, sä näytit mulle jonkun tämmöisen vaha-animaation, minkä sä oot tehnyt sun friendien kanssa joskus. Ennen Inttiä. Niin varmaan, joo, joku tosi paljon. Se oli siis, se oli joku helvetin pilipaljo-animaatio. Ja en mä ollut mitään tehnyt koskaan mitään. Mua on ollut vähän animaatioita, eikä ole tullut ikinä mieleenkään, mutta kyllä se tylsyys oli aika hyvä motivaattori. Joo, onkin. Se aika piti käyttää. Eikö se siellä Intissä aika yleinen tilanne on sama? Ei ole varmasti kiire oikein mihinkään, eikä mitään kovin järkevää tekemistä. Korkeintaan odottaa on kiire. Joo. Kyllä. Paka 1:nen, siis tämä replikointi, tämä tämän aliluutnantti Yländerin, niin nimi on muuten Yländer, tuli eräästä todellisesta Kapiaisesta, joka hän on nyttemmin, ei ole enää palveluksessa, mutta tämä oli siis suurin piirtein, niin kuin tämä Paka 1:nen, niin oli semmoinen pohjautu täysin, niin kuin, ei nyt ihan sanasta sanaan oikeaan keskusteluun, mutta tämä on niin kuin yhdistelmä, että tämä Röökisuisen upseerin raivoaminen ja möykkääminen, niin se oli yhdellä leirillä. Mä kuulin tämän näin, että jos taisi oikea armeija eikä mikään viestirykmentti, niin se ja sitten tämä yhdistetty tämä viestimäs olento. Joo, se oli kans niinku haettu esimerkkiä yhdestä tietystä henkilöstä, jolle tämä armeijassa vaadittu teitittely ei ikinä onnistunut. Joo, se oli siis tämä, en minä tiedä ketä tervehtiä, niin sekin oli kans kyllä niinku ihan, olin paikalla kun tämä kyseinen, ei se kyllä tainnut herra rouvitella. Ei varmaan, jonkin verran väritettiin tässä. Mutta en minä tiedä ketä tervehtiä, semmoinen niinku vaan toteamus, että se, muistaa niin kuin Inti Ekoilta päiviltä jo, että ei se ollut kaikille se paikka. Mutta tälle kaverille se kävi sen loppuun silloin. Mutta... Joo, loppuvaiheessa ilman asetta, koska hän oli myöskin melkein ampui itseensä silmään rynnäkkökiväärillä. Joo, aina ei voi voittaa kyllä. Joo, ei. Sieltä taas mä olin paikalla katsomassa. Mä en ollut valitettavasti. Se oli aika paha. Se oli aika paha. Mä en tiedä, siis voiko olla, että toivottavasti kukaan ei nyt tunnista välttämättä itseänsä tästä
Mutta tota, joka on sama kaveri, jonka piti tota, silloin kun oltiin ille loppusodassa, niin jonka piti tuoda ruokaa sinne ja ruokaa eikä näkynyt eikä kuulunut. Joo, sama henkilö oli autossa silloin. Kyllä. Aina kuin 280. Kyllä. Kyllä. Se oli kyllä. Mä en ymmärrä, miten se on mahdollista, mutta kyllä. Niin, se he odottivat jotain merkkiä, jonka oli piti olla siinä tien vieressä ja sitä ei tullut tosiaan niin. Kahteen, yli 200 kilometriin, mutta he vaan jatkoivat sitten jonnekin Jyväskylään asti. Paka ykkönen siis tosiaan tehtiin siinä loppuvuodesta ja tota, tämä oli suurin piirtein, Stenroothin Ilarille voisi ehkä heittää tässä kohdassa terveistä, että mun mielestä Ilari oli silloin painamassa niin kuin nappulaa tuolla webbikameralla. Ah, niin sattu, mutta en ole ihan varma, mutta jos tunnistaa itsensä, niin Ilarille terveistä. Se webbikameralla ihan tämmöisellä niin kuin, ihan perus. Semmoinen paskalla. Vanha paska. Niin, tässä on varmaan 320. Ja siis paska on siinä mielessä niin kuin osuva termi tässä kohdassa, koska niin kuin paka-nimi tulee siitä, että tämä eka versio oli mun mielestä niin, kuin niin paska, että mä annoin tälle nimeksi paska.avi, mutta mä vaan niin kuin kiireesti typotin sen pakaksi. Ja sitten mä lähetin sen jollekin kaverille ja sitten se vaan jäi nimeksi. Parempaa ei keksitty. Et tästä on tullut kaikenlaisia arvauksia vuosien mittaan. Mm. Niin kuin Pak A, että ne niin kuin armeijan joku perusasiakirja tai joku mikä se nyt sitten on. Ja Baka on vissiin venäjäksi tai japaniksi tyhmää, en muista. Mut kaikenlaisia, mutta totuus on se, että se on vaan typotettu paska. Joo, Baka ykkönen tehtiin silloin niin kuin täysin elävästä elämästä ilman mitään sen kummempia. Ja Nikke Vanukkaat, jotka poistuivat valitettavasti markkinoilta aika pian silloin. Ja tämä myös tämä, mä en ole sähteille, herra yliluutnantti, se kyllä, se oli kans niinku ihan todellinen repliikki. Mut joo, Paka ykkönen piti olla vaan semmoinen niinku, tämmöinen hassuttelu, hauskuustelu juttu, mikä näytettiin Fendelle ja se siitä, mutta sitten silloin oli tämä niinku LimeWire ja DC++, kohan näin nyt oli, niin se niinku varsinkin niille kavereille, jotka lähti, niinku, tai palvelustoverille, jotka lähti sitten opiskelemaan Intin jälkeen, niin sitten näissä vertaisverkoissa se levisi. Ja se vähän niin kuin, että me ruvettiin tekemään tokaa osaa, mutta sitten oli tyyli enää viikkopalvelusta jäljellä, ei vaan niinku kerinnyt. Et siitä oli sellaiset beta-nauhat tehty, joita ei sitten ikinä julkaistu, käytetty. Ja no, se vähän niin kuin jäi. Joo. Sä lähit takas himaa, mä lähin. No itse asiassa mä jäin vielä riksuun niin kuin Inttiin duuniin silloin. Mut se vähän niin kuin jäi, mut se kuitenkin eli semmoista pientä elämää. Niin sehän se silloin vähän pomppasi sieltä sun täältä. Joo, ja sit se jotenkin puhe siitä ja puoli lupaus siitä, niin. että se toinenkin, kakkonenkin joskus tehtäisi. Niin, se jäi sillä elämään, mutta se ei niin kuin oikein realisoitunut, kunnes mä olin sitten niin kuin viimeisillä legeillä, ehkä tyyli viimeinen viikko, viimeiset päivät ennen kuin mun työsuhde sopparikessuna loppui, niin silloin mä ajattelin, että nyt mä näytän tämän noille kapiaisille, että mitä niin kuin, mitä ne reagoi siihen. Ja yksi luutnantti nauroi niin kovaa, että se meinasi oikeasti pudota penkiltä, siis niin kuin kirjaimellisesti. Ne halusi katsoa se heti uudestaan. Ja sitten mä sanoin siinä, niin kuin, että miksi he ei ole nähnyt tätä aikaisemmin jne. Mä sanoin, että no, täällä nyt oli tämmöinen ja käy nyt vähän mietittiin, jos tehty lisääkin. Ja sitten tuli niin kuin sotilaallinen käsky tuolta komppanian päälliköltä, että nyt tämä on tehtävä tämä jatko-osa. Ja niinhän me sitten ruvettiin tekemään Paka kakkosta. Sovittiin ajankohtaan, että tuun Tampereen. Hei, mä haluan tälleen vähän ulkopuolisena kommentoida tätä Paka ykköstä nyt, koska mähän on siis sitä seuraavaa saapumiserää teistä, että silloin kun Ile lähti himaan ja Miika jäi duuniin, niin vähän painoin siellä vielä tietysti niin, pitkää päivää. Kyllä. VMTK-toimistolla. raskaat oli hommat. Ja niin kyllähän täytyy siis sanoa tästä Paka ykkösestä silloin, kun itsekin tämän ensimmäisiä kertoi näin, että kyllähän tässä niin osutaan silloin niin siihen, ihan siihen niin varusmiespalveluksen arjen ytimeen. Että kyllä, se oli sitä kovaa ydintä. Joo, ja sitten just tästä niinku tunnistaa semmoisia, että te olette mun mielestä onnistunut, niinku, tässä on niinku tämä varusmiespalveluksen niinku sielu
on, niin. on sillä taltioituna. Sillä lailla ulkopuolisena, että sä et ollut silloin vielä tässä. Me tehtiin nämä parit ensimmäiset ihan kahteen mieheen. Ja tota, siitä aasinsillalla hypätään tähän Paka kakkoseen. Eli mä saavuin Tampereelle joskus ihan alkuvuodesta 2005, mä veikkaisin. Tai sitten loppuvuosi 2004, joo. Mutta talvea se oli kuitenkin. Ja tekemään Paka kakkonen. Ja se on edelleenkin yksi niin kuin ehkä legendaarisimpia suorituksia missään alalla, mitä on itse ollut osallisena. Koska niin kuin mä saavuin Tampereelle autolla, mentiin City Markettiin tai Prismaan, ostettiin kaljaa. Ja siitä hetkestä, kun ne kaljat nousi niin kuin liukuhihnalta, niin 12 tuntia, niin Paka kakkonen oli valmis. Alusta loppuun, siitä hetkestä, että meillä ei ollut mitään materiaalia, että se oli editoitu ja pistetty pihalle. Tämä on vedetty kyllä purkkiin kyllä aika tehokkaasti, ja siis kaikki nuo rekvisiitat ja sun muut, jotka on niinku edelleenkin aika maagisia. On, ja siis tämän niinku Paka kakkosen kutsuminen, ykkösessä oli mun mielestä ehkä vähän enemmän niinku jollain tavalla jopa yritystä, mutta tämän kakkosen kutsuminen vaha-animaatioksi on kyllä koko tämän taidemuodon naamalle sylkemistä tavallaan. Niin. Olen siinä ykkösikin joku styroksilaatikko siellä taustalla, oli, mutta tässä on nyt niin kuin Lego-pöytä ja lyijykynällä piirretty tonne. Niin kuinka me oijottiin näiden ukkojen ne. Kanssa. No ei ole mitään, ne ei ole mitään muotoa, pinkki lätkäpään tilalla. Ne. Mutta tämä alkulätinä on kyllä, niin kuin repeäminen tulee niin kuin tässä. Tohon hetkeen ehkä niinku kulminoituu mun mielestä niinku tää Pakan niinku magia. Räjähdys ja ovi lentää ja sit vielä tuo lyijykynällä siihen oven pieleen tehty tommonen särö. Särö. No joo. Ja Forresterista itse asiassa mulla on Forresterista tallella semmonen ääniraita, missä mä niinku puhun sen nauhalle, mut lopulta sit se päätyi sun. Joo. Ja se oli hyvä valinta, koska tää on kyllä niinku mun mielestä sun. Tämä on ehkä mestariteos. Mun, joo, uran ehkä paras roolisuoritus. Tämä alkaa olla mun mielestä niin rajoilla. Tämä on jotenkin, niin kuin, tässä on semmoinen niin kuin apinan raivo ja semmoinen, niin kuin, ja tämäkin keskustelu on kyllä, niin kuin, tämä on semmoinen koonnos. Tämäkin pohjautuu todelliseen yhteen henkilöön ja hänen tapaansa antaa tämmöistä ulosantia, nämä kivekset Rusetille ja kaikki muut, niin ihan suoraan hänen suustaan. Ihan täysin suoraan. Ja sitten tämä asetteellinen homma oli vähän sellainen, että no se oli sellainen, mistä väännettiin koko ajan. Ja tässä niinku pysähtyy miettimään, että oikeasti niinku tämä armeija ajan niinku sinne absurdius ja se semmoinen niinku järjettömyys tämän koko touhun. Niin, en mä tiedä. Aikuiset ihmiset huutaa toisilleen jostain. Ja siis kuinka niinku jokapäiväistä toi teksti on. missä muualla aikuiset ihmiset voi käyttää sellaista tekstiä. Niin. Ja silti vielä niin kuin olla tavallaan jotenkin loukkaantumatta siitä. Niin. Ja niin kuin jotkut tekee uran tästä huutamisesta. Ja olihan siis monenlaisia kapiaisiahan siellä oli, en mä sitä sano. Mutta tämä just tämä tämmöinen niin kuin management by perkele, niin tämä oli taas sitten semmoinen, mihin mä pystyin hyvin samaistumaan tää parrat joulupukki. Tää hippileiri ja parrat niinku joulupukilla, niin mun mielestä nääkin oli ihan. Joo, se parrat kuin joulupukilla oli joku viittaus tämmöiseen kertausjoukkoon. Joo, mutta tässä nyt sillä viitattiin nyt niinku olemassa oleviin. Niinku, kyllä. Joo, mut kyllä. Ja niin kuin tämä, miten tämä päivystäjä reagoi tuohon möykkäämiseen, niin se on kyllä ihan niin kuin henkilökohtainen kokemus. Että se semmoinen niin kuin kauhulla johtaminen, mitä jotkut harrasti, niin se sai itse lähinnä sen reaktion, että ei vittu, että ihan sama, mitä tässä käy, niin turpiin tulee. Mm.
Ja turpiimittu uhkauksetkin. Monesti niitäkin tuli kyllä. Kyllä siis niinku pakakakku ja toi tervehdys vielä. Toi ruun verilammikko on jäänyt. Niin kyllä. Joo. Mä muistan kyllä ton tilanteen kanssa aika monesti, joo, että on saanut jotain vähän palautetta. Niin, ja ohjeet on sitten niin vähän sinne päin. Sitten siinä vaiheessa, kun miettii, että mitähän tästä tuli nyt otettua vastaan, niin sinne joutuu pikkasen kelaan, että mitäs tässä tarvii tehdä? Joo. Tämä Paka kakkonen, mä oon tähän melko tyytyväinen tähän niin kuin tämän editointiin. Silleen, että siihen nähden, että meillä on kuvamateriaaleja, niin kuin tämmöisiä näitä freimejä, niin on ehkä 30 kuvaa, ehkä enemmän, ehkä vähemmän, mutta ei paljon. Esimerkiksi puhe on vaan toi sama luuppaava 3-4 kuvaa. Tässä on räpäyttäviä silmiä, että niinku, kyllä tämä on semmoista niinku kikkailua, millä tämä on tehty. Mutta mä olen aika tyytyväinen kyllä, miten siihen. Tämä on musta aika eheä teos tämä Paka kakkonen niinku omassa paskuudessaan. Tämän tarinan kaari on kuitenkin hyvin selkeä niin, kuuntelijalle tai katsojalle. Joo. Ja kiroiluhan Paka niin kuin pohjautuu niin, ja se kyllä tekee hauskaksi monesti nämä. Ja sitten vielä tämä lopun Aki Sirkesalo tässä. Niin. Se on kyllä. Tämä oli sen vähän sen jälkeen sen tsunami-jutun. Se oli kyllä aika sattumaa, täysin sattumaa. Se oli kyllä vaan sen päivän iltis, minkä mä vetäsin tuohon fotarilla pyöräytin. Paka kakkonen. Joo, tämä oli kans. Se oli kyllä hyvä. Tämä on kaunis. Kyllä, ja se, että niinku, Paka kakkosessa oli semmoinen niinku, että kun me saatiin tämä valmiiksi, tammikuussa 2005, no niin, niin sun jotain frendejä tuli käymään, sä asuit silloin tässä opiskelija-asuntolassa. Joo. Ja me lähetettiin tämä tyylien ihan parille ihmiselle silloin. Ja silloin ei ollut YouTube, ei ollut vielä mikään juttu. Oikeastaan 2005 ei kyllä ollut. Ja sitten tämä vaan rupesi tulemaan vastaan siellä sun täällä. Siis oikeasti tämä vaan niinku, ei ehkä niinku ihan heti silloin, mutta aika nopeasti se lähti niinku elämään täysin omaa elämäänsä. Siis täysin, et ei, niinku, ei mitään semmoista oltu, ainakaan niinku mulla ei ollut sen kummempaa suunnitelmaa. Joo, ei mullakaan. Mä olin lähinnä tyytyväinen, että saatiin kasaan se ja niinku purkkiin. Eikö se kuitenkin nyt tässä Paka kakkosessa, Paka ykkösessä ja niinkään, mutta Paka kakkosessa kuitenkin se kaljajuonto oli? No se oli tietysti aika isossa osassa. Kyllä me juopoteltiin tässä kakkosessa varsin kunnollisesti. Varmaan se hyvä syy myös sille, että minkä takia toi Forresterin rooli meni hyvin, joo, koska se tehtiin aika pikkutunneilla. Kohtuullisessa jurrissa kyllä. Joo. Paka kakkonen, sen tiimoilta itse asiassa joskus tuli PV:ltä ihan niin kuin yhteydenottoa. Mutta siis kun tämä rupesi, kun oli paljon kapiaistuttuja, tämä oli joku kadettikurssi virallisella, niin kuin, tai kurssin CD:llä joku tämmöinen, minkä ne koosti, jonkun rompun, se oli siellä ja jengi niin kuin tsiikasi sitä. Ja sit rupesi jossain vaiheessa niin kuin tulemaan sellaista, että oot sä tehnyt sen, kun se tuli vaan puheeksi jossain yhteydessä. Niin kuin, ihmiset niin kuin puhu tästä jossain niin kuin ihan täysin randomissa yhteydessä. Ja sit niin kuin, että mitä helvettiä. Yeah. Niin kuin, tuntuu, että niin kuin kaikki, jotka on niin kuin ollut intis, on niin kuin nähnyt tämän. Ja tämä on ollut niin kuin jotenkin monelle iso juttu. Siis tai en mä tiedä, onko tämä oikeasti iso juttu, mutta että niin kuin silloin siellä intis ollessa ja se on kyllä lämmittänyt sydäntä suunnattomasti, aina kun se on tullut puheeksi. Viimeksi ainakin itsellä tuli 2016 kertausharjoituksissa, niin satuttiin johonkin keskusteluun, ja tämä tuli ihan täysin omasta, ei omasta aloitteesta, vaan muista. Niin, silleen, että niin kuin, joo. Se on aika hauska sit mainita, että by the way, se on mun käsialaa. Ja kaikki siis tuli niin kuin tuntee sen, joka on armeija käynyt, ainakin siihen mennessä.
Ei ole montaa tullut vastaan, joka niin, ei kyllä, olisi. Musta tuntuu, että se on niin kuin vähän hiipunut kuitenkin. On, joo. Enää, on totta enää, mutta, kai. Että kyllä mä muistan myös silloin, siis silloin 15 vuotta sitten. Mm. Niinä aikoina, niin kyllä se on niin kuin kaikki sillä lailla, yes. Ainakin nyt viestirykmentissä niin kuin olevat ihmiset. Mm. Edellinen kerta niin kuin semmoinen henkilö, jonka kanssa ei ollut mitään tekemistä siinä niin kuin työyhteydessä, joku tuli kysyä, että onko ne sun tekemiä? No, on. Mitä? Mistä? Niin kuin, että jotain semmoista löytyi Pakakakkosella. Mä en, niin kuin, en pysty ottamaan siitä mitään kunniaa, koska sitähän vain niin kuin käytännössä se, mitä ympäri näki, niin se on nyt niin kuin ikään kuin filmille tallennettu. Mutta ehkä se tuntemus on niin universaali, että... Joo, kyllähän nämä on siis lähestulkoon dokumentaarisia. Käytännössä. Ja sitten tämä... Perustuu tosi tapahtumia. Seuraava saapumisen rää ei kotiudut koskaan, oli tämä loppu punchline. Paka kolmonen. Joonas ei ollut vielä tässäkään. En ole tässäkään mukana, mutta jotenkin mulla on tässä mulla on niinku jotenkin jotain niinku tavallaan selkeämpiä muistikuvia niinku siitä, että mä niinku tavallaan tiesin, että te olette tekemässä tätä. Koska tuosta ykkösestä ja kakkosesta mä nyt en siis sillä lailla, tiennyt mitään. No. Siis sillä lailla, että... En kukaan tiedä, mitä helvetissä mä edes päädyin mukaan tähän hommaan. Sitten, no, siis niinku... mä meinasin kysyä sulta, että muistaksä, mutta siis me kysyttiin, koska... Niinku... No, palataan siihen Elsa, tai siis Lekuripakan niin, suhteen. Paka kolmosessa alkoi olla kunnianhimoa jo vähän enemmän. Joo, ja tästä tuli niinku projekti rupesi vähän ehkä silleen niinku paisuun. Se eskaloitui ihan tosissaan, että niinku, mitähän tässä nyt sanois, tämä alkukohtauskin, niin taas jälleen ollaan niinku pahvinen tausta ja kolme tuommoista hahmoa, jotka tuossa nyt niinku käytännössä riahuu. Ja taas mentiin sieltä, mistä aita on matalina. Niin alhaalta kun pääsee ja ei ihan selvinpäin myöskään. Ja sitten tavallaan niin kun, sanotaan resurssivajauksen, aikaresurssin, tai aikaahan oli niin paljon kuin maailmassa vaan on, mutta uudelleen käytettyä resursseja tästä silmälasipäisestä Uusi Vuori-nimisestä hahmosta, niin siitä tuli sitten niin kun toistuva hahmo, se ei niin kun, alun perin ei ollut ehkä tarkoitus olla toi sama hahmo, mutta nyt jälkikäteen tajuttuneen se on sama hahmo. Näistä kahdesta muustahan ei kuulla enää sitten. Kapiaisukko tässä, niin kyllä sekin ihan oikeaan ihmiseen niin kuin pohjautuu. Ei ehkä niin suorasti, toi on enemmän sen niin kuin puhetyyli tai semmoinen ulosantityyli, niin oli semmoinen niin kuin inspiroiva tässä. Et ehkä mitä se olisi voinut sanoa, mutta... Kyllä mä oon aika lähellä totuutta. Vesemin vänvikki. Mun mielestä kyllä mä pidän tota Uusi Vuortakin semmosen sutkat kovana ille onnistumisena. On se kyllä joo. Se on kyllä kieltämättä. Mm. Tässä on meikäläinen oli tää upseerismies ja sit oma tiukka, melkein edit muokkaamattomalla äänellä tämä. Sanavalinnat aika tota, mitä nyt sitten ottaa. Ei nyt ihan kauhean PC. Ei kauhean PC, mutta sanotaan näin, että ton roolihahmon ei voinut kuvitella sanovan mitään muuta. Ehkä tässä on niinku haluttiin kuvata sitä värikkyyttä, mikä siinä, kyllä, siinä niin kuin porukassa, mikä sinne sitten saapuu, niin on. Ja totta kai luotiin niin kuin valtavan karikatyyriset näistä. Kyllä, että sieltä löytyi toi tommonen tota, kaikkeen vastaanpanija, josta todennäköisesti tämä just tämä mustatukkainen pitkätukka keskisormen näyttäjä, niin se oli se hahmo, mistä mä itse ajattelin, että siitä tuli joku tyyliin saapumiseränsä priimus. Niin. Sitten tämä keltainen kolmisilmäinen mutantti, joka halusi aliupseeri kouluun, niin eiköhän se puolella vuodella mennyt se. Ja sitten tämä, joka halusi sitten tuonne
Vefevi upfeviksi, niin siitä tuli sitten alikersantti. Tai kersantti. Niin, kyllä mä niin kuitenkin kanssa aistin tämän, että kyllä tämä on niin enemmän niin alikersantti hommia. Sitten kuitenkin loppuviime. Kyllä Uusivuoressakin on niin kuin ihan tämmöisiä todellisia esikuvia. Itse asiassa parikin eri hahmoa vähän yhdistetty siihen. Joo. No, vitsi. Täytyy sanoa, että taas niin kuin tunnistan niin kuin tiettyjä henkilöitä tässä kyllä. Joo. Siis en edes nimiä muista enää, koska siitä on niin kauan aikaa, mutta, mutta kyllä ne on tämmöisiä niin kuin elämänmakuisia. Kyllä ne on todellisia. Ja tämä alun nauru, niin... Tämä on jostain sellaisesta videosta, mikä me kuvattiin meidän tuvassa, ja missä joku jollekin tehdään jotain ihan kauheita, se suunnitaan nippusiteillä tai jotain muuta, ja sitten se on hidastettu vaan pakatyyliin. Totta kai. Todella sinister. Ja päällikkö, Siltajoki, no jälleen kerran hyvin, hyvin iso tribuutti olemassa olevalle henkilölle, joka oli ehkä tämmöinen upseerin tämmöinen oikein semmoinen niin kuin super, mitä mä niin kuin, silloin kessuaikana tutustuin, että se ulosanti toisille ja sitten varusmiehille, niin siinä oli aikamoinen ero. Ei ehkä just sellainen ero kuin tässä kyseisessä videossa, mutta missään tapauksessakaan, mutta kuitenkin se ero oli melkoinen, että semmoinen pelottavuuden aura plus kautta sitten sellainen hassuttelu, mikä, niinku, mikä oli ne vastakohtaiset asettelut. Ja tämä Siltajoen toimisto, siis Siltajokihan päättyy puolivälistä, että se on lepää tämmöisen, no joo. Toi kumisia käärmeitä, niin kun, okei, se on yksi, mikä liitetään pakaa aika paljon, mitä mä oon kuullut, mutta se, että sä puhut niin kuin larppaamisesta, mä en ole ihan siis varma, mutta niin kuin se, että täällä Intissä larpataan, niin kyllä mä oikeasti väitän, että se on jossain määrin ihan pikkusen uinut niin kuin tämmöiseen puhekieleen. Siis ehkä vähän tämän myötävaikutuksella, koska niin kuin Inttiin liitetään niin kuin larppaaminen aika monesti. Niin, en mä tiedä, mutta... Siinä on saatu että se on ollut niin kuin ennen tätä. On niin, siis on se varmaan ollutkin, ei siinä mitään, mutta niin kuin, ehkä mä vaan kuvittelen asioita, mutta et voi, siis kyllä mä uskon, että se vähän on ehkä saatu. Se on saatettu vahvistaa, niin. Mutta joo, se on mun muistaakseni nyt niin kuin tullut kyllä tähän näin jotain muutakin kautta. Mutta hei, mihin nämä kumiset käärmeet siis liittyy? Mulla on mitään käsitystä. Mitään tiedä. Siis oltiin varmaan vaan huumalassa. Se voi olla ja piti keksiä jotain sellaista ihan vitun sekavaa. Siis jotain sekavaa. Ihan käsittämättömän sekavaa mölinää. Ei niinkään. Ei välttämättä, en mä ainakaan muista. Tähän toi koko kuvaruutu heilahtaa, niin se oli aika. Toi kohahdus tuossa taustalla, niin... Ja tosiaan Uusivuori on nyt vielä niin kuin morttina. Ja 6-2 päällä, nimenomaan 6-2. Vanhoja hyviä aikoja. Joo. No on kyllä niin kuin aika sutkat pitkään pysynyt stilliframeja. Joo, kyllä. Ne, se on tietynlainen trademarkki. Kiusalliset hiljaisuudet ja... Joo. One-linerit, niin ne on kyllä ehkä pakan tää juttu. Tässä ehkä korostetaan olla heinäsirkolla. Tän Daijun näköinen voi olla. Tässä ehkä kuvataan sitä tietynlaista kauhua, mitä liittyy siihen, että jos joudut menee jonkun upseerin. Niin, joo, tämä on ehkä niin kuin, tämä enemmän kuvastaa semmoista, tämäkin on kuitenkin ehkä yhdistelmähahmoja, vaikka täällä onkin sellainen selkeä esikuva tietyllä tavalla, niin. Mutta niin kuin, yhdistelmä kuitenkin sitä semmoista, niin kuin sitä morttiajan, sitä onnetonta
kauhua, mitä ihminen, sellaista niin kuin eksistentiaalista hirmua, mitä armeija edustaa. Ja sitten näille tyypeille on täysin arkipäivää. Taas uudet ukot tulee, kohta ne menee ja sitten tulee taas seuraavat ja täällä sitä istuskellaan. Mm. Ja tässä siis tosiaan soitetaan aliupseerikerhon johtajalle ja lähetetään sitten aukkiin tämä kundi, koska se on niin... Se on niin, se on niin rasittavaa, että sitä niin, ei voida pitää ei enää tuolla. Ei sitä täällä pitää, laitetaan se sinne. Tässä se on halumassa jo pois, kun se oli jo upseeriksi menossa jossain kohdassa. Kyllä. Aukkiin laitetaan, kun ne parhaimmat. Niin, sille laitetaan parhaat mahdolliset. Joskus se on näin. Epätoivo, eikö sitä voisi laittaa edes EK? Ei voi, voi. Ja sitten vielä, että mä yritin sinne soittaa. Ei muuten yrittänyt. No, se oli sillä hoidettu. Se on siinä ja nyt jatketaan aina kahden A4-sen katteluun, mitä sulla on pöydällä, koska aika pilkistetty toi toimistokin kyllä on, että... Näin sitä jouduttiin sitten aukkiin. Kerrostuiko tämä teillä kanssa niin omakohtaisen kokemuksen? Siis ei ehkä ihan suoraan. Mä luulen, että se oli vähän meidän koko saapumiserän suhteen. Siinä oli pikkusen ongelmia saada niin kuin kurssin kasaan. Muistelisin tällaista puhetta. Joo. Olleen, että siellä oli vähän niin kuin, en nyt tiedä. Niin, kyllä mä ensimmäisenä sanoin, että en mä haluan mennä. Ja niin, sitten, sitten. Kyllä siis... Mulla se oli vissiin niin kuin tyylin kolmantena vaihtoehtona, kun niitä kysyttiin niitä mielenkiinnon kohteita. Ja sieltä mä sitten kuitenkin itseni löysin. Joo, sama. Ja mähän mä kävin puhumassa tästä aukkiasiasta kanssa. Siis varmaan tuossa ihan Siltsin toimistossa niin sanotusti. Mikäli tulkitsen oikein tätä esikuvahahmoa, voi olla, että mä kävin kanssa keskustelemassa tästä AUK-vaihtoehdosta. Mä kerroin, että mun iso pappa on sotaveteraani ja se sanoi, että ei saa mennä. sillä päästiin pois. No, se on kyllä, mulle ei tule tuommoista mieleen, kun tosin vaari ei kyllä enää ollut enää kehissä siinä vaiheessa. Joo, mutta kaiken näköistä. Mutta mulla oli ihan se, että 12 kuukautta pystyi olemaan. Mm. Tässä Paka kolmosessahan ei ole, niin kuin, tämä on niin kuin kokoelma kohtauksia, että ei tässä mitään niin kuin juonta sinänsä ole, mutta kyllä tähän niin kuin tämmöinen draaman kaari vähän niin kuin rakennettiin sitten ehkä tietyllä tavalla jälkikäteen, että samaan päätä käytettiin jälleen itse asiassa ei edes samaa päätä, vaan ihan tismalleen samaa kohtausta, missä toi äsken tuli noin toimistoon, tai alokas siinä vaiheessa. Photoshopilla lisäsin sen yksi VK-lätkä ja kersantin natsat kaula ja kulmakarvat, jotka on tosi vihaset. Niin sillä... Siinä on se suuri ero siinä ihmisessä. Kyllä, siis se menee ihan täydestä. Näitä oli hauska tehdä näitä iltavahvariukkoja. Näähän on täysin, näillä ei ole mitään liikkuvaa. Niin päät on erillistä. Niin kuin ehkä näkee, että kädet ja jalat on vähän eri värisiä kuin niiden päät, että on rusketusta keskittynyt vähän. Nämä taitaa olla maalattu, eikö niin? Kyllä, me tehtiin nämä ihan niin kuin jostain muusta kuin muovailuvahasta. Ne oli jotain kyllä. Ihan oikeata vahaa tai savea. Tämä oli ihan sellaista niin kuin kuunessa kuumennettu. Tai mikä nyt kovettu se ihan kivikovaksi. Niin oli sitä sellaista valkoista. Mutta näistä tuli mun mielestä aika niin kuin persoonallisen. Varsinkin toi sikapäinen tuossa keskellä. Ja sitten toi kanadalainen tuolla takarivissä, milloin pelkä Terence and Philip tyylinen hahmo. Ja nämä tämän kyseiset repliikit, niin ne tulee pikkusen eri volyymilla kuin muut, koska ne oli jälkiäänityksenä tehty. Tää pyöriminen. Se on kyllä kans. Ja iltavahvarit, niitä nyt ei vissiin enää nykyään ole, mutta mun mielestä ei. Ne käy vaan niinku siis edes Riksus eikä nyt on juuri muutenkaan mitään, mutta ne käy vaan tuvasta katsoa, että kaikki on paikalla. Okay. Näitä puolen tunnin huutosinfonioita, mitä silloin oli vähintään kerran pari viikossa, me se oikein valmistauduttiin siihen, että no niin ei helvetti, ei jumalauta, sieltä taustalta oli se kuoro, mullikuoro valmiina. Ja eikä tässä vielä kaikki, ja sitten tulee seuraava kertomaan, että mitä kaikkea kauheuksia se näki siellä
tapahtunut epäivän mittaan. Jotenkin muistelen lämmöllä vaan lähinnä. Niin. Se on musta niinku hyvää stand-upia, mutta joo, se oli vähän nauramisia ja sitten joutui välillä punnertamaan, kun niin ei pystynyt niinku pitää bokkaa. Vaikka sehän oli ehdottomasti kiellettyä tämmönen. Niin, tietenkin. Tämä on kyllä upea dialogi tämäkin. Ei jumala. Ja sitten, en tiedä, siis se on se ihan tismalleen sama. Ei jumalauta, voi helvetti. Siis se on vaan se sama sample tulee joka kerta toisensa perään ja se on kyllä... Toisto on hauskaa. Niin, kun sitä. Ja tämä ei näin on kyllä sellainen, niin kuin, ai saakeli, kun sattuu aivoon, kun sen kuulee joskus niin kuin missä tahansa muualla kuin varusmiespalveluksessa. Ei näin. Okei. Tällä uhkailtiin niin, paljon. Niin, joo, siis se oli semmoinen niin kuin pimeyden verho, mitä roikutettiin pään päällä, että sieltä tulee jotain ihan helvetillisiä tappokoneita sitten kohta. Kun en mä edes tiennyt, mikä on upseerikokeilas. Mm. Niin kuin siis tyyli, että okei. En ole, niin kuin kaikki alikersantit ja kersantit ja luutnantit oli tuttu etukäteen, mutta mikä on upseerikokeilas? Ja tätä kun sanoo ihan, niin kuin kohta nähdään, minkälaista kokeilasta sieltä niin, tulee, niin kyllä. Sekin on niin kuin tavallaan hirveän realistinen kuva, niin. Kun sitten kun ne tuli sieltä, niin ne oli ihan sellainen, mitä mä nyt sanoisin, että... Nämäkin oli kyllä aitoja tilanteita. Vievä vähemmän. Afen. Vittu, miten tyrni kävel. Ne on jopa vaihtanut paikkaa, eli me on tässä niinku kuvattu tää jotenkin. Kamera on vaihtanut paikkaa ja toi kanadalainen on siirtynyt tonne. Mm. Aska jaska. Se oli siis oikeesti, kun meillä tuli ne koksut tupaan silloin, terveiset teille, ketkä tiedätte, ketä olette, niin toinen sanoi, että on lähes heti Kosovoon tämän varusmiespalveluksen jälkeen, toinen sanoi, että mä tiedän, että on vähän tämmöistä. Se oli siinä hetki, mikä inspiroi. En mä tiedä, miksi tämä etana just valikoitu, sitäkin on kyselty jälkikäteen, mutta... Mielestäni se ihan hyvä syy on se, että se oli ihan hauskaa. Niin, kyllä se on sen perusteltu ratkaisu. Niin. Mä kanssa muistelin, mitähän noi oli niinku meidän joukkueessa sitten noin. En mä muista, ketä nyt oli alikessuja, ketkä oli noita kokelaita, mutta niille peloteltiin paljon. Totuus oli sitten. Totuus oli jotain ihan muuta. Jos jotain asiaa tulee, niin... Ei sillä varustuksella niin väliä. Ihan lepovaa. Ja tää tuli kans. Tulee huomattavasti kovempaa. Toki on niinku punchline, missä ei ole mitään järkeä, mutta se toimii kai. Tai sitten ei toimi, mutta se nyt oli vaan. Veikkaa, että se on just sen takia. Semmoinen paniikissa, että nyt aika loppuu, se on jotain saatava. Niin. En tunnista näistä pakahommista koskaan tuolla. Niin, joo, ikinä ei tehnyt. Niin. Kyllä, ei ole päädytty johonkin ihan vaan vahingossa. Kaikki on suunniteltu ja mietitty. Ja perusteltu. Täysin perusteltu aina. Tämä kyseinen, tämä viimeinen kohtaus, eli tämä... Tämä oli mun mielestä eka, mitä me kuvattiin Paka kolmoseen. Mulla on semmoinen tunne, että tämä oli se, mistä me lähdettiin liikkeelle. Tämä ilmoitustaulu, niin tästä tuli, mä latasin nämä uudestaan niin YouTubeen tuosta annoin, koska ekat lataukset ei ole meikäläisen tekeminen, ne on joku toinen ladannut aikanaan kanavalle. Mä en ole sillä asialla oikeastaan mitään. Mä lähdin sille joskus viestit, että hei kiitti, kun latasit nämä.
Ja tota niin, tää oli vaan niin huonolaatuinen tää ilmoitustaulu, että siitä ei saanut silloin mitään selvää, kun siihen maailmaan aikaan YouTube pakkas vähän enemmän. Nyt siitä jopa saakin ehkä tässä uusimmassa versiossa jotain tokkua. Ruokalista paskaa, paitsi torstaina on yllätys. Mikähän se mahtaisi olla se torstaina? En tiedä, yllätys. Ei muistu yhtään mieleen. Ja sitten sunnuntaina tämä merde du cheval, joka on ranskaa ja tarkoittaa hevon paskaa. Se oli vaan vähän, olihan nyt sunnuntaisin vähän paremmat saakkaat. Mitä tuolla lukee? Sano, että tuossa on tuo viikko-ohjelman lauantaisen sunnuntaisen lukee, että ei velvä. Kyllikkiä. Okei, selkeä. Ja en näe, kun on nykyään suksisulkeiset katolla ja ihmisoikeuksien riistoa ja katteettomia iltavapaalupauksia ja keskivaikeita masennusta ja kuolinisku toivolle oli perjantaina. Huomio, tämä paperi on turha. No tämä pätee varmaan kaikkiin maailman ilmoitustauluihin. Mm. Ja se sosiaalikuraattori ja pastori tavattavissa joka päivä 22. 01-0559, eli se aika, kun sieltä ei saa poistua tuolta. Mm. Joo, ja tämä Guinness, se oli kyllä jotain legendaarista silloin. Sitä murehti kaikkia pelkäs. Tämä taustalla oleva lätinä, niin tämä on myös joltain videolta, mikä silloin aikanaan niin kun nauhoitettiin. Meidän joku aukkivideo tai joku sellainen, joka vaan sitten niin kun käytännössä mä käytin sen tästä tausta raitana, että se on autenttista inttimölinää jostain autuvasta. Mitä äänikäheä? Äänikäheenä. Tämä on varmaan ehkä paras. Tästä tehtiin taidetta, tästä niin kuin ilta niin kuin hiljaisuuden huutamisesta. Ja siis mun mielestä niin kuin, tässä oli muutenkin vähän sellaista kunnianhimoa jo tässä niin kuin ulkoasuiset vaihtuvia kuvakulmia ja kaikkea muutakin. Sitten se kunnianhimo loppuu ehkä suurin piirtein tähän kohtaan. Mm. Tää tuli, no tosta kirkaisusta se löytyi jostain netistä muistaakseni. Mut sit tähänhän se loppukin, kaikki muu on pelkästään äänillä tehty. Niin, aika loppu. Niin, siis sanotaan näin, että kyllähän tätä vittu tehtiin kuin Iisakin kirkkoa. Tätä. Tässä meni pitkään. Tässä meni todella pitkään, siis varmaan niin kuin vuosi. Et aina kun sä tulit käymään tai mä tulin käymään, se eteni. Ja sit se oli sitä editointihommaa. Ja se oli jotenkin niin kuin ihan tervajuontia jostain syystä. Vaikka tämmöshän nyt editois kasaan niin kuin oikeasti parisillassa. Mutta se luova prosessi, se oli vaitenkin niin tuskallinen ja sitten kaikki muu elämä. Et kun eihän me oltu enää oltu intis pariin vuoteen tässä. Niin. Että me tehtiin tätä niinku ihan silleen, niinku, tämä oli jo enemmän semmoista niinku luovaa prosessia ja aika vahvastikin, vaikkakin toki oli näitä oikeita henkilöitä. Niin, kyllähän se, kyllä, ihan näin niinku tämmöisenä analyysinä, niin kyllähän tämä alkaa nyt irtautua pikkuhiljaa, alkaa enemmän ja enemmän irtautua niin siitä todellisuudesta. Kyllä, mutta siis Paka ykkönen ja kakkonen on kuitenkin paljon. Kyllä, ne on semmoista niinku suodattamatonta melkein. Mutta oli tässäkin kyllä paljon, mutta tässä oli jo huomattavasti enemmän soveltamista. Ja sitten tämä yöllinen eläinmeukkaaminen. Niin. Toisto. Taas sama, ihan tismalleen vaan sama sample. Ja sitten meillä oli joku laulu tähän loppuun, mikä, että tänään alkaa lomat, tänään juodaan viinaa, semmonen niinku tiidi, semmonen kongalain biisi. Aivan, mä muistankin sen joo. Mut, ja se voi olla jossain tallessa, mutta me ei sit päädytty käyttämään sitä, koska siis siinä ei ollut mitään muut juttuja kuin, että se tuvas lauletaan sitä, tänään alkaa lomat, tänään juodaan viinaa. Sitten sinne tulee Ali Kersantti sanoo, että lomat palo. Ja se oli siinä, se oli koko se sketsi. Niin se jäi sitten pois. Joo. Tähän lopputeksteihin sitten, tää on taas tämmöstä samojen nimien runkkaamista ja sitten näitä jotain kehitysvalokuvia, mitä tota niin. Mä olet, nää on varmaan niinku aika moni on vaan tos vaan pannut stoppia, että nää on ehkä niinku jäänyt monelta ihan täysin näkemättä. Mä en tiedä, onko se niin vakavaa, mutta. Ja siinä on näitä nimiä, jotka on niinku ollut kuvioissa. Jostain syystä ne piti kaikki tunkea tähän. Mutta ehkä sieltä jokainen asian omanen nimensä löytyy. Ja sitten tuossa on Otsku
Elikkä se oli yksi tota niin kaveri, joka, jolle mä sen pistin jakoon ja se jakoi sitä irkissä hyvin ahkerasti sitten ja poika kolmonen levisi kanssa. Mm. Ja kyllähän niillä on satoja tuhansia katsomiskertoja siellä niin muiden kanavilla. Ne, mitkä pystyy edes laskemaan. Niin. Mm. Mutta joo, Paka kolmonen, niin olen ihan tyytyväinen. Se ei ole semmoista, niin kun, että kun Paka kakkosessa kaikki on niin kun, tavallaan tässä, niin Paka kolmonen oli kyllä, kyllä mä siihen olen oikein tyytyväinen, mutta se oli jo sitten vähän niin kun, jotain muuta. Niin joo, se on muutama ihan hauska. Kyllä, juttu. Kyllä ne ihan, kun, en mä näitä nyt kauhean usein kato, mutta silloin kun katsoo, niin kyllä ne siinä aina sen verran ehtii kulua, että ehtii unohtua noita juttuja. Sitten Paka nelonen. Joonas tuli tässä vaiheessa sitten mukaan kuvioihin. Joo, mä en oikein tiedä, miksi, miten tota... En mä niinku muista, miten mä niinku tulin taas kohtaan. Siis varmaankin... Mitä on niinku tapahtunut? Siis mä olettaisin, että on ollut joku semmonen, että niinku Paka kolmosen suhteen oli se tilanne, että me niinku... Että me haluttiin ehkä tehdä lisää. Tässä meni muutama vuosi välissä. Mutta tota niin, toi Paka kolmonen oli jotenkin niin... kuolettavan kuluttavaa episodi, että tota, kahdestaan sen tekeminen tuntui jotenkin niin varmaan, että haluttiin lisää. Lisää niin kuin luovaa kehitysvoimaa tähän hommaan. Ja kun sä nyt oot tommonen luovan alan ihminen, niin... Niin, todellinen. Niin, okei. Okay. Joonaksella tietysti oli myös se etu, että tota, jos me, mä en muista missä vaiheessa me päädyttiin tähän aiheeseen, niin tietysti niin kuin ehkä niin, pystyi ammentamaan joo, vähän. Siinä niin, oli varmaan sekin, kun sähän olit lämärinä. Ja... Niin, kyllä. Joo. Niin, kyllä. Joo, ja sitten mä mietin niin kuin sitä, että kyllähän, että sitten Ilen kanssa me nyt sillä lailla pidettiin, silloin kun Ile asui vielä Tampereella, niin sillä lailla pidettiin yhteyttä. Itse silloin kun mä muutin, siis 2004 kun mä muutin Tampereella, niin mähän en tuntenut sieltä ketään muuta kuin sieltä. Että niin kuin sillä lailla oltiin yhteyksissä siinä, mutta tota... Mutta en mä, pidättekö mä Miiko mitään yhteyttä Intiaakin oikeastaan ennen? Siis se voi jo hyvin olla, että kyllä mä sut niin kuin muistin. Niin. Koska sä olit silloin siellä Vemppa TK:lla hengailit, kun susta tuli se uusi tossi. Tota niin. Mutta kyllä mä niinku varmaan olettaisin, että se oli sun idea. Mm. Ja mä kyllä niinku kuittasin varmaan, sen, koska niinku sä olit sen oloinen tyyppi, että sä niinku pääset tähän skeneen ineen aika nopeasti. Joo, mutta joo, kyllä. Ja tämä Paka nelosen alkuhan tosiaan, niin tämä on hyvin leikattu versio. Esimerkiksi tässä just näkyy, että tuolla... Tuolla tota, lämäripäivystäjällä on pistooli kädessä, mutta se ei, sitä ei tiedä, että se on pistooli, koska sitä pistoolia ei laukasta ikinä. Et sehän on niinku tämä vanha kunnon Chekovin pyssy, että jos pyssyä näytetään, niin sen pitää laueta jossain vaiheessa, niin tässä se ei nyt lauke. Mutta sitten siellä on joku tuosta, mulla oli paja autotallis tässä vaiheessa ja pihalta leikattu joku kasvi, mistä tuli toi puska tuohon sen taakse. Tämähän on hyvin vahvasti niin kuin leikattu versio. Joo. Ja tästä oli, että tämä alku oli niin kuin ihan saatanan pitkä. Joo, kyllä. Ja, siis, ja ne oli oikeastaan hyviä klippejä, kyllä, mutta oli ne, vaan niin ne, paljon. Ne tulee vielä nyt sitten lopuksi vielä niin kuin ikään kuin viidentenä, niin kuin monessa osassa, viides osa. No vähän niin kuin. Ja kyllähän tämä, niin kuin, tämä veksiturhautuminen, niin kyllähän tämä oli niin kuin ihan... Sehän oli ihan läppä, jos niin. Aina tiesi, että jos joutui... Niin kesti aina. Tosin ne olivat maastopuvut päällä, mä en muista mentiinkö sinne silloin noissa... Sinne mentiin kyllä verkkareissa, joo. Mutta tota, niin kuitenkin, että oli jo edes toista kenkää tuolla tyypillä. Mikähän syy siinä oli oikein? Ei muista. Pääsikö oli valkapaketissa tai epäin. Joo, koska siis tosiaan tuolta sankarilthan oli peukalo repeytynyt irti alun perin. Ja tässäkin niin kuin replikoinnissa on sellaista lakonista kauneutta, mutta täytyy sanoa, että tästä puuttuu siis se Paka trademark tästä alustetta, olisi kyllä pitänyt alkaa sillä jotenkin vähän väkevämmällä. Niin kuin. Joo, tämä on hyvin tämmöinen chilli alku ja siis tämän ensi ilta oli yhdessä sotaharjoituksessa, mä kysyin yhä tutut kapiaiselta, että voinko mä tota tulla, mulla olisi uusi Paka, että haluatteko te nähdä sen, ja ne halusi nähdä ja siellä oli paljon just näitä kenttäsairaanhoitajia ja muita, jotka kikatti tälle ihan holtittomasti ja se oli musta hauskaa. Se oli ihan loistava. Se oli ihan loistava, joo. Tässä kohdassa oli se, no se tulee siinä toisessa. Niin tässä on kyllä ehkä kans tässä lääkärikohtauksessa, niin tässä on jotain semmoista, mihin pystyy kuka tahansa samaistumaan. Tää tietokoneen kanssa tappelu.
Ja tämä on ehkä niinku, niinku toteutukseltaan yksi. Tässä on niinku tämä hiljaisuuden ja tapahtumien väli on. Joo. Mielestäni mä oon todella tyytyväinen. Ja mut me ollaan onnistuttu niinku käyttää rekvisiittaa ja luomaan just nämä näppikset ja näytöt ja sun muut ja noin hahmot on ehkä. No on niinku leikattu pahvinpaloja noin. Joo. A4 leikattu ja sit tosi pieneksi. Niin, ja sit tuolla takana jotain rehuja pihalta, mutta niin kyllä kaukana, että ne menee. Et olen kyllä tästä niinku tyytyväinen. Joo, tässä on semmoista niinku elokuvallisuutta enemmän kuin noissa. Mutta ehkä sitten toisaalta, niin mä jotenkin itse mietin, että oltiinko mä jopa vähän liian kunnianhimoisia. Niin, tässä, että menikö tämä sitten niinku liian taiteelliseksi semmoiseksi joksikin? Niinku. Niin. Mä, siis mun mielestä tässä on semmoinen suht eheä tarina tässä paka. Tavallaan, että palattiin taas siihen, että tässä on vain yksi tarina, eikä semmoinen niinku kollaasi. Tai niinku kokoelma, sketsikokoelma, vaan tämä on vain niinku yksi tämmöinen lyhyt story. Ja kyllä, niin kuin, molemminpuolinen turhautumus. Nyt se oli muuten se pistoli ylhäällä jostakin. Ammuttu se siinä välissä. Ja tässäkin tämä tämmöinen pieni kamera-ajo ja näin, niin kyllä. Miten me on jaksettu tehdä tommosia? En mä kans tajua. En mä, siis tää on ihan hirveetä hommaa. Mutta eihän mä tekee, että mehän ei tehty tätä niinku yhdessä viikonlopussa tätä kautta. Ei, kyllä tää niinku oli varmaankin siis. Ja sit siinä oli niitä sellaisia pitkiä taukoja, kun piti joko saada tehtyä lisää matskua, tai sit sitä matskua oli, mutta se sen editoiminen oli vaan, kun se oli sellaista nyhverrystä ja yksi kuva kerrallaan rävellystä, niin. Ja sitten aina tuli se jälkikäteen, että me kuvattiin liian vähän. Niin, että sitten kaikki niin kuin, että ei hitto, että täältä puuttuu nyt välistä jotain screenejä. Sitten niitä piti vaan korvata näillä tämmöisillä niin kuin stilleillä ja toistamalla näitä vanhoja. Joo. Ja toi muista ehkäisy tuota. Se oli muuten Joonaksen idea mun mielestä. Ja se on, musta se on ihan. Se on ihan solidi joke. Ja semmonen pointti muuten, että sä et sun ainoa äänirooli, eli siellä ja uusi vuori, niin leikattiin pois tästä. Että se on nyt, tässä on vaan minä ja Joonas ollaan näissä. Mä olin tohtori ja Joonas on tää potilas. Tää tikkataulu. Joo, mutta ylipäätänsä, että mä muistan, kun me mietittiin, että miten me saadaan toi tikan niinku, että se on niinku tosi, mitä me tehtiin? Niin, että se pysyy ilmassa jotenkin. Vai tehtiinkö se niinku jälkikäteen vaan niinku, että se on niin, fotarilla vaan se niinku. Se saattoi olla fotarilla ihan hyvin, mutta saattoi siinä olla joku semmonen, että me vaan niinku tyyli pudotettiin se ja otettiin kuvaa, ja en mä oo kyllä varma enää. En mä muista enää. Mä muistan, kun me mietittiin sitä, että mitä me niinku saadaan se tehtyä. Siinä olisi ollut joku rautalangan pätkä, ja sitten se editoitiin pois siitä kuvasta tätä. Ja onhan tää ihan hirvittävän ruma tää on tikkataulu tässä. Se on täysin Photoshopilla tehty silleen 5 minuutissa. Arpa M09. Epäuskoinen katse. Toiveita. Vapautusta rauhanajan palveluksesta 14 vuorokautta, niin kyllä jos sinne vielä lähden, niin kyllä kuulkaa. On ollut selkä ja maha. Niiden oireiden piti olla niin epämääräiset, että niinku, ne voi niinku tarkoittaa mitä vaan. Ei enää pystynyt. Eikä jaksanutkaan. Sitä en muista, kuka teki ton lääkäri. Mulla on sellainen tunne, että sä teit niinku ton lääkärihahmon, koska se on mun mielestä erittäin hieno hahmo. Se on vielä toi monokkeli. Ja kyllä toikin niinku auttavasti pohjautuu erääseen todelliseen henkilöön, mutta siinä on jo aika niinku siteeksi. Niinku, ei käytännössä oikeastaan. Noista ei enää saa itsekään selvää noista.
Alkaa ikänäköä olla niin, vaivaa. Kyllä, plus huono toteutuslaite. Opisto kauhana. 14. Sitten tuli tää kolmas, kun ei enää niinku ujo pissi. Niin. Se oli kyllä sun idea. Ja se oli mun mielestä sellaista tiukkaa pakamateriaalia. Tämän takia me sut tähän haluttiin. Mutta sitten se ongelma oli tämä loppu. Koska me ei oikeasti, niinku, mä muistaisin ainakin, että tilanne oli se, että ei enää, niinku, että mihin tämä loppuu. Mm. Mikä on se, niinku, se looginen päätepiste tälle, kun se on arponut jo tikkataululla ja tämmöisellä pyöräytys onnenpyörätyylisellä. Niin se oli mun mielestä ihan tyyli, että mä pyörittelen sellaista oranssia lätkää kädessä. Ja sitten, että no, tehdäänkö tämmöinen? Niin. Onko se on jo samat heinät, mitkä oli jossain? Todennäköisesti samat puskasta leikattu kuin siinä päivysteen takana. Ja sitten tää tämmönen intiaani irrotettu pää. Tulee vähän kuin Monkey Island-vibat tästä. Ja kun tavallaan herää kysymys, mistä tääkin on niinku tullut sillä, mitä me ollaan oltu? Sitten joo, tää. Tälleenhän siis, tämä varmaan nyt oikeasti pitää tehdä. Mä luulen, että tämä on ollut, niin kuin, että sitten aletaan niin kuin, käyttää niin kuin poppamieskeinoja, mutta että miksi on irtopää, joka osaa puhua, joka antaa vasemman käden käyttövapautusta tai jotain. Niin. En tiedä. Mutta mä luulen, että se oli silloin, että tää on nyt, tehdään tämä nyt näin ja se on sitten se, mikä se on. Mutta näin niin kuin jälkikäteen, niin mun mielestä tämä on ihan hyvä lopetus. No ihan perusteltu. Niin. Tämä palautus siihen, että joo joo, tämä on tämmöistä täällä. Lepäämä. Kauhulopetus. Mutta joku säikähti ihan oikeasti tota ja sikana kerran. Mukaa katoin. Tämä finishing touch tässä lopussa, niin kyllä se jotenkin toimii. Joo, mutta siis tota, joo, ihan viihdyttävä toikin oli, mutta tostahan kyllä niinku puuttuu se räyhäämisaspekti. Se siitä puuttuu, kyllä. Joo. Se ei oikeastaan veksiin kuulu. Ei kuulukaan, mutta tosiaan mä perustelen myös tätä sillä, että me oltiin aika kauan pois armeijasta tuosta niin, kohtaa. Niin, se on kieltämättä. Siis joo, siinä oli jo pitkä pätkä niin kuin inttiajasta. Nyt mä otan vielä tämän kadonneet kelat, mikä on nyt tämä lopullinen. Eli mä nyt tässä niin kuin suhtaan noin, niin näitä vanhoja leikepöydälle, niitä ei todellakaan ollut paljon. Ne oli lähinnä niin kuin ääniraitoja, mitä oli jäänyt käyttämättä. Ja siihen muun muassa just tämä poistettu lääkärihomma, joka oli mun mielestä yllättävän hyvä. Ja siis se, että miksi se sitten jäi pois, koska tämä oli todella nopea. Me varmaan vaan päätettiin, että niin, tuli liian pitkä. Niin, että se on liikaa niin. Kohellusta. Ja kiroiluhan tämäkin pohjautuu aika pitkään. Mutta ei plus tuttu hahmo. niin, se on kyllä jälleen se. Melkein voisi sanoa, että se on pakan päähahmo. Päähenkilö, jos näin voi jo sanoa. Tässä on enemmän kiroilua kuin sen. Niin no se saattaa olla yksi. Hiljaa. Tänään pakkapeu. Se vitu idiotti tajunnut, että mut on sormi revennyt irti. Ei kiinnosta. Mulla on pavempaakin tekemistä. Ja se on muuten
Hevaa, vike, papti teivi. Hevaa. Hevaa, vike, papti teivi. Ja sitten mä muistan jotenkin, että tota, se aukkituvassa tuo 1VK, niin eikö siellä ollut, ei se ehkä Nintendo, mutta joku peikkari tai joku siellä oli. Siinä mun jossain jollain oli joku. Joku, siis PC tai joku, että jollain jengi pelasi kuitenkin. Joo, joo. Silloinhan se oli ihan hirveän työn takana saada edes, niin kuin, joku sähkölaitteeseen piti hakea lupa. Mm, kännykät nyt oli silleen, niin kuin, niitä sai ladata. Niitä sai ladata, mutta eipä ne kännykkä ole muuta oikein tehty, kun soiteltiin ja läheteltiin tekstareita. Mm, matopeliä. Niin, matopeliä, mutta sitten tietokoneita ja videotykkejä ja kahvi. No itse asiassa kahvinkeittimi, olikohan ne, että ei niitä saanut olla tai jotain. Ainakaan muista, että olisi ollut. Niin, niin tota, kaikenlaisia, mutta aina piti hakea luvat. Mutta jollain oli tiatsikat siellä tuvissa. Niin, siis, joo, ja siellä nimenomaan aukki tuvissa. Joo, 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 niin, aukki tuvissa. Niin, GTA San Andreasta. Nykyään en tiedä millaista. Hmm. Sitten tuli tämä pitkä tukan kohta. Tämä oli, niin kuin, mä olin unohtanut koko homman, siis koko tämän lainen. Sä menet tonne vessaan, ja sä ajat ton vitun piuhatukan saatan helvettiin. Ajussa. Piuhatukan. Tai sitten mä revin sen päästä, saatan. Mä olin näitä kierrätä. Mm. Mut joo, siinä oli tähän mennessä tehdyt pakat ja tota, eipä näistä ole kyllä ikinä mitään muuta jäänyt käteen. Joku taisi joskus tarjota bissen. Aha. Jossain baarissa, kun silloin vuonna 2006 tai jotain tuli taas jossain, joka oli intissä tai oli just päässyt intissä, niin se höpisi näin ja sitten se kävi ilmi. Mun mielestä yli joku mun kaveri sanoi sille, että hei, toi on tehnyt sen. Tämä on tosi outoja yhteyksiä. Joskus ollut keikalla ja toisen bändin tyypit on alkanut höpiseen jotain intti-juttuja ja näitä pakajuttuja. Ja sillä on niin kuin, ihan täysin niin kuin oudossa odottamattomissa tilanteissa. Joo, kyllä niitä välillä tulee. Mutta tota, tietysti mä olen tästä pyörin pääasiassa piirissä, jossa ihan kauheasti armeijan käynyt ihmisiä. Mutta joo, kyllä niitä tulee, kyllä se, ja sitten on niinku ihan sellainen niinku hyvä fiilis. Niin, vaikka, siis oikeasti, niin. Niinku, et ei näistä ollut tarkoitus tehdä mitään elämää suurempaa, ja ei nyt näyttää elämää suurempaa tietenkään ole, mutta siis jotain sellaista on tullut tehtyä, mikä on koskettanut ihmisiä. Semmoisessa paikassa, missä niinku, hajotuksesta nämä on syntynyt, ja hajotuksen torjuntaan nämä on kehitetty, rakennettu, esitetty. Ja aika alkeellisissa meiningeissä, niin kuin nyt tuossa ilällä on, sulla on joku mikrofoni vaan kädessä, joku mikrofoni, mulla ei ole mitään hajua, mikä mikki toi on. Toi oli joku mun. Joo. Toi oli itse asiassa käytössä mulla armeijassakin jo, toi mikki. Tehtiin silloin, käytiin loppusodassa haastattelemassa siellä. Siellä oli se radio siellä. Oli se radio. Se oli niin, voin sanoa, että ihan vinkkinä kaikille, jotka omasti armeijassa on, niin kannattaa ottaa tuota noin radiotoimittajan hommat loppusotaan. Niin. Kyllä, kyllä. Muistaakseni meillä oli semmoinen VIP-Mersu-paketti, musta pakettiauto, millä me käytiin muun muassa hakea kebabi. Juu, juu, niin oli. Ai. Se oli hyvä. Vedettiin kebabit naamariin ja mentiin kysellä jengiltä mettää, että no, mikä meininki? Voitko kertoa tänne suoraan radiolähetykseen, että miltä nyt tuntuu? Itse nukuttiin tietysti ihan huoneessa lämmitetysti sisällä. Mut mä muistan taas siitä niinku vastaanottavasta päästä, että se oli oikeasti ihan jees, kun teille sai lähettää biisitoivomuksia. Joo. Ja sit kun te soititte mun biisitoivomuksen siinä vaiheessa, kun mä istuin yöllä niinku kipinä vartiossa ja sit se Lux Aeterna lähti sieltä soimaan tää tosta, mikä tää on, Unelmien sielun messusta, niin muistaakseni se, niin se jotenkin vei sen hajotuksen jo niinku ylittäs sillä, että se meni taas niinku ei-hajotuksen puolelle. Oh. Joo. Joo, tää oli tämmönen niinku muistiinlaitto ja
tietynlainen kommenttiraita näiden tekemisestä, koska ehkä Paka ei ole ihan 20-vuotias vielä, mutta se on nyt ehkä, mielestäni se on ansainnut jonkinlaisen niin kuin tämmöisen pienen. Joo, ja on tämä siis sillä niin kuin hauska juttu, että tota, ei nyt ihan hirveästi ole sillä niin kuin tullut noiden intityyppien kanssa hengattua. Kato, siellä on meitsikin. vaikka meillä on ihan, ihan hirveä aktiivisesti, että tuossa just kautteli, että 11 vuotta sitten ollaan viimeksi vissiin niin, niin no, käytännössä niin. Kokoonnuttu 2009. Että, tai voi olla, että sen jälkeen ollaan nähty, mutta 2009 ainakin tehtiin. Mm. Niin. Tehtiin tota, ja en, Paka vitosta tavallaan. Niin, se olikin vähän eri tarina. Tuleeko lisää Pakaa? En tiedä. Ehkä tulee. Mm. Tulee, että saattaa tullakin. Who knows? Niin. Jää nähtäväksi. No, joka tapauksessa. Kiitos, kun tsekkasit. Kiitos. Ja kattelit. Ja toivottavasti tässä oli yhtä hauskaa sulle kuin meille.